Ja. Siitä kierähtämällä. Vai näyttää vähän riskialttiilta nyt. Vastaan niin kovasti, ettei päästä koskee alas. Oi oi. Hyvin menee. Pelokaa. Takavasi mulle poistuminen. Tässä näkyy, että tässä olisi koto vielä. Taidot kehittynyt matkumaan.
Oo. Joo, täällä on joku serena. Semmoinen selostus täällä Afrikan joilla. Sivu huomassa. Albiino-alligaattoreita. Tai vähintään albiino-poroja. Se ei muuta löydy. Joo, katsotaan, päädytäänkö takaisin Kemijoelle vai... Alkaa Salomo tehdä sitä muualla. Jatkuu aika pitkälle tää. Mun idea. Jos joudutaan palaa takaisin, niin sä voit sitten mennä lomaan. Mulla ei nyt mitään maata penkereihin. Niin silleen, no niin. Mutta toisaalta kuitenkin laskee tohon suuntaan, niin... Luulisin, että kaikki joet kuitenkin laskee Kimijokeen täällä. Aika piisu. Ei ollut albino alligaattoria. Ei. Ei oikeastaan mitään muuta. Siellä ne odottelee jo. Joo. Löysimme albiino-alligaattorin jätöksiä. Tosi matala. Kyllä menee. Sori. Oh, niin jo. Todella matala. Pitäis mennä oikeille. Just sinne. Matala kun. Oh yeah.
tulta. Joo, ei tästä pysty kyllä. Ei, ota sä se video. Joo, se voi kuvata loppuosan tästä. Joo, ehkä tää on parempi tässä edessä kuvata, jos välttämättä haluu kuvata, koska tuon... En mä tiedä, mä oikein pysty kääntämään kunnolla. Joo. Niin. On varmaan tosi korkealla täällä vesivälillä. Se on joku ihan upoksissa toi saaritus. No edelleen löytävä. Nyt ihan alkaa. Taas nyt hintyy. Vielä ne menee. Selvästi Alcatrazin suosi matkustusaluetta. Voi nähdä vedessä vähän kelluun, että Alcatrazin jätöksyä. Löysimme albinoalligaattorin pesän.